Terve! Nyt lähdetään kauppaan. Lähdetään ostelemaan valmiiksi huomiseksi ehkäpä berliinimunkkeja ja sellaista mässöä, mitä syödään. Koska huomenna alkaa se 10 000 kilokalorin haaste, mikä on luvattu. 50 tilaajaa spesiaal. Yes. Tullaan tähän maailman parhaaseen City Markettiin ostoksi. Tämmösen kun vetää, että kyllä taas saa kaloreita. 553 kaloreita per 100 grammaa. Sunnuntai-aamu ja 10 000 kilokalorin haaste alkaa. Puhu vähän hiljempaa vielä, kun vaimo on nukkumassa. Niin tässä se lähtee. Tänään luvassa herkuttelu, heppailu ja kaiken näköistä muuta. Katsotaan vähän, mitä aamupalaksi. Mysliä. Johon kuuluu tietysti maito. Eli siitä tulee aamupala ja ajattelin ottaa 300 grammaa mysliä. 100 grammassa on 455 kilokaloria. Niin tästä tulee semmoinen 2000 kalorin aamiainen. Jes. Siitä mä lähetän.
No, 300 grammaa se näyttää. Ja litra maitoa. Siinä oli ensimmäinen ateria tälle päivälle. Ja varmaan pari tuntia aloitellaan, niin sitten syödään lounasta. Ja lounaaksi taas on pizzaa. No niin, katsotaan lounaa. No niin, ruokailu numero 2. Sunnuntai ja isänpäivä. Ja onnittelut kaikille isille. Ja tämmönen rustika perhepizza Dr. Oetker. Puoli pizzaa sisältää 640 kaloria. Tästähän tulee, kun mä syön kokonaan, ihan muhkea potti taas lisää. Eihän siinä mitään. Annan vähän skorpioni, vaikka tässä on jaliksi näkyy olevan, mutta skorpioni muutama tippa sinne tänne. Noin. Ja sitten jos sattuu, niin jälkiruoksi voisi ottaa, tässä on tämmöisiä kaupasta, tämmöisiä Oreon Snow in Blood keksejä. Tämmöistä valkosuklaata ja yksi keksi sieltä 100 kaloria. Niin, tää on ihan hyvä kalorilisä. Jeps, ja vettä ruokajuomaksi. Juomasta en pääsääntöisesti kaloreita ota, kun ainut oli toi maito, mistä tuli kaloreita, mutta se kuuluu siihen mysliin. Jes, näin lähdetään. We'll be right back.
siinä meni pizza. Eikä tehnyt heikkoakaan. Ihan kyllä, niin tuli kyllä. Mutta tuota, on kaloreitakin ihan kivasti jo kasassa. Että tuota, syödään sitten myöhemmin näitä tuossa päivällä. Kohta lähdetään käymään vähän heppatallilla ja morostelemassa hepoisia. Jees. Seuraavaan ruokailuun sitten. Tai heppatallille. Eli kello olisi yhden aikaa iltapäivällä ja olisi sitten tämmöinen kahvihetki. Kuppi kahvia ja kahvileivät. Eihän siinä, että olen nauttimaan kahdesta ja perillinen munkasta. Huh, semmoista. Kyllä siinä pari tuhatta kaloria taas tuli. Tuli kappale. Kappa on vissiin yli 400 kaloria, jotain semmoista. Mutta se tulee tuohon, kuitenkin mä lasken sen tuolla Fat Secretilläni. Joo, ihan hyvä tahti. Hyvä tahti on päällä. Uskoisin, että mennään maaliin. Jees, ei muuta kuin sitten tavataan taas seuraavan ruokailun yhteydessä. No niin. Ja uutta ateriaa. Otetaan tämmöstä voileipäkakkua. Tästä jo vaimolle paristetaan grammaa tuota annoin, niin itselle jää 500 grammaa, mutta oli 750 grammaa. Eli tässä on nyt 550 grammaa. Joo. Ne perlinimunkit oli kyllä aika
aika tuota tuhtia ja makeita, niin meni hetken niistä. Katsotaan nyt tää kelloaikakin tähän samaan nyt sitten. Kello on niinku 16.42. Niin tuota, hetken piti makoilla ja puhalella, kun siitä tuli semmonen sokerihumala kyllä. Saa nähdä mitä tää voi lepukaa. No, syö se mikä meni. Hyvä tää on. Se on tätä 20 persiljaa. Laitetaan tässä vielä tämmönen valkosukulaa Oreo. Sataviisi kaloria. Voi, mitä siinä oli per nappi. Tää on Oreo keksi kuorutettu valkosukulaa. Minun herkkua. Tämmönen tuota ateria olisi nytte. Puoli kiloa ranskalaisen ja sitten tämmönen Pirkan kananuketti 400 grammaa. 18 kappaletta oli yhdessä pussissa. We'll be right back.
Huhhuh. No niin, menihän se. On se ihme sälli. En olisi uskonut itsekään, oli jo niin maha taas, kun rupesi syömään, että menee, mutta sinne se vaan meni. Joo, no ranskalaiset ei ollut kyllä kaikista parhaita. Vähän jauhosia ja itse tykkään enemmän niistä tikkuranskalaisista. Niistä tulee paljon parempi. No ja sisältä semmoksi lötköksi ja ei kovin hyvä makus. Oho, se olisi 9,5 tonnia aika lähellä ja tässä on aikaa vielä, kello on 8. Oho. 8, niin kohta jollain pikku herkuilla sitten otetaan tää loppu. Kyllä, tänään on saanut syödä ihan mukavasti. On ollut semmoista erilaista päivää vietetty. Yrittänyt tasaiseen tahtiin sillä 2-3 tunnin välein jotain syyä, niin siitä se muodostuu pikkuhiljaa tai 10 000. Mutta on se semmoiselle, joka ei ole paljon syönyt ja harjoitellut, niin on se aika kova paikka kyllä, sanoisin. Mutta en mäkään tätä vielä ole tehnyt, että antaisi vielä jäljellä. Katsotaan sitten vasta loppusanat, kun on tultu maali. Jes. Katsotaan taas. No niin, kello on 8:50 kohta ja alkaa tää viimeinen rutistus. Mä syön nää Inferno tämän chipsipussin tässä sohvalla istuen ja annan kameran kuvata ja tää on se viimeinen, tästä tulee sitten reilu 10 tonni, kun mä tämän syön, niin ei muuta kuin katelkaa. Mä nopeutan tän sitten, kun tässä kestää kuitenkin. Loppupiikit tulee sitten, kun nää on lopat. Loppuspiikkiä aika. 10 tonnin haaste. Tuli suoritettua. Tuossa on 14 tuntia, kun se meni. Aloitin 7 aamulla.
8:07 tasolla se ensimmäinen kellon näyttö. Joo. Oli sellainen erilainen päivä. Tuli syötyä ja paljon. Ja nyt lopussa vielä ottaa tuo... Osa mulla ollut puoleen yhden aikaa, mutta ajattelin, että vetäisin sen nyt pois päiväjärjestyksestä. Hoho. Se oli semmonen. Kiitos kaikille 50 tilaajalle. Nyt niitä taitaa olla jo yli 50, mutta 50 tilaajaa tuli itse asiassa muutama päivä sitten jo täyteen. Niin kiitos hirveän paljon. Tää on mukavaa aina, kun saa tilaajia lisää ja tietää, että tykätään ja semmoista. Tää lupaamani tai tämmönen 50 tilaajan välein tekemäni joku spesiaali juttu saa jatkoa sitten seuraavan kerran, kun tulee 100 tilaajaa, niin laitetaan sittenkin joku erittäin spesiaali juttu. Jes, ei muuta. Tää oli tämmönen ihmiskoe ja hyvin meni ja ei mitään. Hei, tilaa kanava. Jos et ole tilannut, painakaa sitä peukkuu ja kelloa, mitä siinä alhaalla on. Ja pistäkää kysymyksiä hei sinne alas, mitä haluatte tietää. Mä voisin joskus tehdä semmosen Q&A-tyyppisen video, kun tulee paljon tarpeeksi kysymyksiä. Yes. Ja sitten ei muuta kuin jakoon kavereille ja käykää katsoa instat ja Twitterit, niin sellainen. Ei muuta kuin morjesta taas seuraava kerta.